Teemu Rannikko, viimeiset iltatreenit ennen huomista EM-avausta Turkkiin vastaan. Millaiset on joukkueet ja omat fiilikset tällä hetkellä? No hyvät fiilikset tietenkin, että tähän nyt on koko kesä odotettu ja nyt on viimeinenkin treeni takana. Ja ei muuta kuin lepoa ja vähän ruokaa ja huomioon pitäisi olla kaikki valmista, kisat alkaa. Niin kova viikko edessä, että monta peliä ja niistä pitäisi tarpeeksi monta hoitaa, että pääsisi eteenpäin. Ja avausvastustaja on viime MM-hopeamitalisti Turkki. Millainen vastuja siellä on kentällä marssimassa huomenna? No eiköhän toi nyt kerro aika paljon, että MM2, niin pirun kova vastustaja tiedossa, mutta eiköhän meillä jotain yllätysmomentteja siinä ole kuitenkin. Ja toivottavasti saadaan hyvä peli, niin 40 minuuttia taistella, katsotaan missä sitten ollaan. Ja valmistavat ottelut ja treenit on nyt tosiaan tehty. Menikö Suomen valmistavat maaottelut silleen, miten joukkue halusi esityksen osalta? No joo, että ehkä nyt toi Latvia-peli nyt olisi voinut ehkä vähän paremmin mennä, mutta ihan sinänsä hyvä, että se huonompi peli vähän tuli siihen ja siitä on opittu ja nyt ollaan ehkä aavistuksen valmiimpi, että ihan hyvä kesä takan kaikin puolin ja ollaan innossamme huomisesta. Ja minkälaisia terveisiä ne sadolle susifaneille, jotka on tänne huomenna tulossa katsomaan teidän peliä? No ääntä tietenkin katsomaan, että sitähän me tarvitaan, että se on hieno ollut kuulla, että tänne tulee paljon suomalaisia, mutta odotetaan, että ne löytää tuonne katsomoon ja kannustaa meitä, niin saataisiin itse lisää apua, mitä tarvitaan. Susi Jengin uusi tuore isä, sinulla on perheellisä, nyt sä tullut tuossa vihaa aikaa sitten Sloveniassa EM, kun kuitenkin alkaa tässä näin, millaisilla fiiliksissä kisoihin lähdössä huomiseen peliin? Ihan hyvä fiilis, että osa aika nappia toi ajoitus, että syntyi perjantaina ja ehti olla siinä pari päivää. Et tuntui vähän rankalta lähteä siitä, mutta tältä elämää, että pitää tulla kisoihin, että on kuitenkin tämä koris on mun juttu, että pitää tehdä. Niin, kotona olisi varmaan tullut vähän öitä, jos ei se paljon nukuttu ja täälläkin voi vähän mennä samalla tavalla, kun pelejä tulee tiuhaan tahtiin. Joo, totta, mutta se peli kestää vaan se pari tuntia päivässä, että kyllä siinä ehtii nukkua täällä ihan hyvin, ettei siinä ole mitään ongelmaa. Se, lapsen kanssa ihan varmasti niin kuin vaikeampaa saada unta, mutta ei se mitään, ladataan kisoissa paristoja, niin jaksaa sitten hoitaa lasta, kun menee kotiin. Ja huomenta sen EM-hopeamitalisti Turkki tulee Susi Jengiin vastaan ensimmäisessä ottelussa. Millainen joukko on kentää teitä vastassa huomenna? No, Turkki on todella iso joukko ja fyysinen. Ja siellä on niinku todella niinku kovan luokan pelaajia. Et meidän pitää niinku keskittyä omaan tekemiseen ja pelaa vauhdille ja vastaan niinku temmoisiin ja niiden fyysisyyteen. Ja valmistava jakso on nyt ohi ja melkein viimeiset treenit tehty tässä näin. Onko omalta osalta valmistavat treenit ja ottelut mennyt niin kuin olisitte halunnut tänä kesänä? No, me hävittiin muutaman pelin, ei varmaan, mutta olisi kiva voittaa kaikki, mutta joo, että on mennyt ihan hyvin, että me ollaan saatu pakettia hyvä kanssa, että mä uskon, että suurin osa tästä ei malta odottaa, että nämä EM-kisat alkaa. Ja minkälaisia terveisiä niille sadoille susifaneille, jotka tänne huomenna on tulossa koperiin ja teitä kannattamaan? Ääntä vaan, meteliä halliin.